Mennään hissillä. Eikä millään hissi. Nyt portaita. Siitä niin. Hop, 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 hop. Mene. No mun mielestä parasta on varmaan, kun tehdään ilon kautta. Aika nopeasti tulee kyllä kehitystä, kun vaan viitti harjoitella. Yes. Tässä hommassa hienoa on se, että pääsee yhdessä tekemään ja vähän haastamaan itseään ja vähän kavereitakin. Hyvä. Tämä näyttää erittäin hyvältä. No kyllä niin tämän taistoprojektin aikana niin joku 140. Olisin mä pitempäänkin jaksanut, mutta aika loppuu kesken. Salivuokat loppuu. Ihan hyvinhän se meni ainakin maiseman puolesta, mutta missä on elastinen? Mä oon täällä, aina valmiin. Mut mitä te teette sisään? Aina kun sää sallii, niin ollaan pihalla. Mä voin näyttää mallin. Mun mielestä on erittäin tärkeää inspiroida ja innostaa nuoria liikkumaan ja siihen, että jakaa sitä tietoutta siitä, että se on yksi niinku terveyden peruskivistä on se, että pysyy liikkeessä ja pitää itsestänsä huolta. Et se on niinku tärkeämpää kuin mitä sitä luulisikaan. Näin onnistut! Näin onnistut! Näin onnistut!